Terve! Täällä taas omalla ruokinnalla. Aika rapsakka pakkanen, ei mikään paha. Vaatetta on, kuten näkyy, niin riittävästi päällä, ei ole yhtään kylmä. Suorastaan jopa vähän lämmin. En ole vielä kauaa ollut täällä, koska poikkeuksellisesti nukuun viime yönä ja nukun oikein hyvin. Kiitos vaan kysymästä. Tähän mennessä täällä on ollut kymmenisen punatulkkua, ennätysmäärä sinitiaisia, niitä oli 5. Talitiaisia, jota jonkun verran en ole vielä laskenut. Ja mukavana yllätyksenä oli tänään 6-tiainen pitkästä aikaa. Mä oon sen kerran nähnyt täällä ennen viime vuonna hyvin hätäisesti, enkä saanut kunnon kuvaa, mutta nyt sain. Se oli oikein mukava juttu. Ei mitään, mä oon täällä niin kauan kuin mä jaksan. Niin kauan kuin tulee kylmä, mitä ei varmaan tuu. Nyt kuuluu korpin ääni. Jes, hieno, uusi laji. Niin. Tosiaan ei varmaan kylmä tuu, mutta eli odotetaan, että tulee joko nälkä tai pimiä. Siinä on kai hyvä suunnitelma tälle päivälle. Mikäs teidän päivän suunnitelmat? Kirjoittakaa tuon alle. Heippa!